know about me? What you know about me? Sinä heilutaan sä käsi siellä ja jalka pulskuttaa. Juu. Okei. Miksi sinä huukuit? Minä en osaa uida. Siinä ei osaa. Tuolla pelastusliivi, joka me puhkia päälle. Sitten sinä oppi. Mamma mia. Sitten sinä oppi paremmin uima. Vai onko tämä tarpeeksi valoisa kuva? Puhutko sinä minusta, Luigi? Joo, Mario. Olemmeko tarpeeksi valoisa? Miksi Luigi, sinä et voi sanoa tällaista. Tajutko, se kuulostaa tosi rasistiselta. Oh, mutta minä olen se, joka on varjossa. Haa! Eikö tämä puhe sitten kuulosta rasistiselta? Mamma mia. Okei, mennään eteenpäin, joten kuka te meistä ilmoitusta? Hyppää, Ei vielä, Luigi. Mario, siinä meni liian aikaisin. Mitä sinä teet? Minä vaan paistan pizzaa. Minä katson sinua, minä katson Princess Peach. Otan yksi kuva, mennä katsomaan. Sinä kuulostaa seksikäs suklaa nyt. Ehdinä. Ota siinä se. Minun ei tarvittu. Tulla sinne. Sinä tulet mukaan. En tule. Tulet jopa. En tule. Minä menen oikealle. Minun pitää hyypätä. Nyt hyppää. Okei. Jaalat lähti alta. Luigi, sinä olet ihan paasta. Let's go. Ja mennään. Tosi hyvät. Luigi. Tule tänne. Minä tulin. Luigi. Oodota minua. Luigi, sinun pitää katsoa mitä sinä teet. Okei, nyt minä keskityn. 14 minuuttia vielä. Hyvä. Minulla on vain yksi elämä nyt jäljellä, muista. Minä ei ole Ehkä olisi järkevämpää vaan kuolla pois. Minä ei ole yllättynyt tästä.